Viulisti Olavi Pälli ja Radion sinfoniaorkesteri, jota johtaa Pertti Pekkanen, esittävät nyt Ernst Fabriciuksen viulukonserton D-molli opus 7. Osat ovat maestoso, larghetto, lopuksi rondo, tempossa vivace, grazioso. Tämä Yleisradion kantanauhatallenne on vuodelta 1979. Thank you.
Tähän rondoon päättyi Ernst Fabriciuksen viulukonsertto D-molli opus 7. Kyseessä oli Yleisradion kantanauhatallenne vuodelta 1979. Viulusolisti oli Olavi Pälli. Pertti Pekkanen johti Radion sinfoniaorkesteria RSO:ta.